Olen Marilla Oslanus Lahden seurakuntayhtymästä ja titteli on sovellusasiantuntija ja toimin koordinoivana pääkäyttäjänä. Nyt ollaan Vapaudenkadulla Lahdessa ja tämä on meidän pääpaikka, eli Lahden seurakuntayhtymään kuuluu 5 seurakuntaa ja sitten meillä on yhteisiä palveluja, lähinnä diakonia ja kasvatustyön palveluja. Prime on meidän toiminnanohjausjärjestelmä, siihen kuuluu kalenteripalvelut ja sitten meillä on erinäköisiä diakonia ja hautausosioita siellä. Hoidetaan laskutus sitä kautta sekä tilastointi kirkkohallitukselle. Et se on tämmöinen hyvin laaja kokonaisuus, missä lähinnä sillä hanskataan oikeastaan koko toiminta. Ja tärkein alun perin, kun Prime on hankittu vuosia sitten, niin on ollut se, että se kalenteritoiminto. Eli että kaikki ihmiset tietää, missä pitää olla milloinkin ja meillä on yhteiset kalenterit ja sinne voidaan varata ihmisille aikoja. Ja sitten se on pikkuhiljaa laajentunut eri toimintoihin myöhemmin. Meillä on oma yhteyshenkilö, jonka kanssa mä kommunikoin lähes päivittäin. Että aina kun tulee jotain kysyttävää, niin sitten pystyn häneltä kysymään suoraan. Ja pikaisesti, jos on ongelmia, niin saadaan sieltä vastauksia. Ja Primehän kehittää koko ajan toimintaansa. Siihen nähden, kuinka paljon asioita tuossa pitää saada mahtumaan aina yhteen tilaisuuteenkin, niin mun mielestä toimii oikein hyvin.